Tervetuloa kaikki kansa tänne THL:n koronarokottamisen webinaariin. Meillä on 3 esittäjää ja sen jälkeen on kysymyksiä ja vastauksia kello 12 asti. Minä olen ylilääkäri Hanna Nohynek ja puhun teille mitä uutta meillä on koronarokottamisesta tiedossa. Ja katsotaanpas, että mä löydän nyt tuon oman esitykseni täältä teille. Ja nouseeko se sieltä ylös? Eli aloitetaan siitä, että mitä uutta meillä koronarokoterintamalla on tiedossa, mutta ennen sitä niin katsotaan, että minkälainen tauti koronaviruksen aiheuttama tauti on. Tyypillisiä oireita on väsymys, voimattomuus, päänsärky, kuume, nuha, nenän tukkoisuus, haju- ja makuaistin häiriöt, yskä, kurkkukipu, kurkun karheus, hengenahdistus, lihaskivut, pahoinvointi, oksentelu ja ripuli. Ja taudinkuva voi olla hyvin vaihteleva, aivan lähes oireettomasta taudista vakavaan tautiin. Ja oireet voi myös vaihdella taudin edetessä jopa kuolemaan asti. Eiliseen päivään mennessä niin meillä on yhteensä ollut 33 162 laboratoriovarmistettua tautia ja kuolimen tapauksia on noin 500 tähän mennessä todettu. Miten se koronavirus sitten hyökkää ihmistä vastaan ja miten rokote voi suojata ihmistä, niin tässä on tämmöinen kaavakuva, jossa näette, että se virus tulee ensin ihmisen limakalvolle ja sieltä se menee sitten ihmisen soluun sisälle, jossa se lisääntyy. Ja jotta se pysyisi hengissä sen viruksen, niin se tietysti sitten se pyrkii siirtymään ihmisestä toiseen, eli se tartuttaa ihmisiä. Ja joillakin ihmisillä se sitten aiheuttaa taudin ja laboratoriovarmistetun vakavan tai lievemmän taudin. Ja rokote pystyy sitten vaikuttamaan kaikkiin näihin eri kohtiin. Parhaimmillaan rokote estää tuon tartunnan tai ainakin vähentää sitä. Parhaimmillaan se myöskin estää tai vähentää sitä tartuttavuutta, jolloin epidemian kulku heikentyy tai jopa pysähtyy. Ja se, mihin tällä hetkellä eniten nämä rokotteen kehittelyt on kohdentanut kaiken energiansa, on se, että estettäisiin tai vähennettäisiin tätä laboratoriovarmistettua tautia, estettäisiin vakavaa tautia erityisesti ja kuolemia. Ja itse asiassa meillä on hyviäkin tuloksia tällä hetkellä näistä RNA-rokotteista, jotka on pisimmällä, niin niiden kohdalla yli 90 on suojassa tältä laboratoriovarmistetulta taudilta ja vakavalta jopa 10/10. Eli meillä tällä hetkellä on erinomaisen tehokkaita rokotteita tiedossa. No, paljon on kyselty sitä, että miten on ollut mahdollista edetä näin nopeasti tässä rokotekehittelyssä. Ja tuohon on laittanut vasemmalle tämän tyypillisen rokotteen kehittämisprosessin ja oikealle sitten tämän koronarokotteen kehittämisprosessin, jossa näette, että paljon ollaan aikaa säästetty. Ja se säästö on tullut siitä, että nämä eri kliinisen tutkimuksen vaiheet, eli ihmisillä tehdyt tutkimukset, niin niitä on kuljetettu rinta rinnan. Ja lääkeviranomaisen arviointi on aloitettu jo ennen kuin nämä vaiheen 3 tehotutkimustulokset on saatu päätökseen. Ja myyntiluvan jälkeen niin rokotteen käyttöä ja turvallisuutta sitten pitää jatkuvasti seurata. Nämä myyntiluvat on usein ehdollisia, jotta sitten raportoidaan kaikkea sitä, mitä nähdään sekä tehon että turvallisuuden osalta. Ja tällä tavalla ollaan voitu nyt keskimääräinen 6-12 vuotta niin pystytty puristamaan jopa 10 kuukauteen näille ensimmäisenä markkinoille tulevien rokotteiden kohdalla. Tärkeää tässä on se, että turvallisuudesta ei ole tingitty. Näissä jokaisessa tehotutkimuksessa on seurattu vähintään 2 kuukautta jokaista rokotettua. Ja mitä me tiedetään rokotteiden aiheuttamista haitoista on se, että valtaosa niistä tulee ensimmäisen 6 viikon kohdalla. Eli rokotteen turvallisuusprofiili me tiedetään varsin hyvin jo tässä vaiheessa. No, minkälaisia rokotteita on sitten kehitteillä?
Ainakin 7 erilaista tekniikkaa hyödynnetään koronavirusrokotteiden kehityksessä, ja me tiedetään lähes 300 erilaista rokoteaihiota. Näistä uusimmat on tämä RNA-tekniikka ja DNA-tekniikka, joista ei ole koskaan aikaisemmin käytössä ollut myyntiluvallisia rokotteita. Mutta sitten siellä on niin sanottuja vanhoja tekniikoita, kuten virusvektorirokotteita, adenovirusvektorirokotteita, joita on käytetty esimerkiksi Ebolan kohdalla ja rabieksen kohdalla. Sitten on viruksen kaltaisia partikkelirokotteita, joista hyvä esimerkki on HPV-rokote. Sitten on tämmöisiä alayksikkörokotteita, joista hyvä esimerkki on influenssarokotteet. Ja sitten on hyvin perinteisiä inaktivoituja rokotteita, kuten tetanus, jälkikorstuskurkkumätä rokotteet tai poliorokotteet. Ja sitten eläviä heikennettyjä, joista meillä on käytössä esimerkiksi nenäsumutteena annettava influenssa. Näistä vajaa puolet on kehitteillä Yhdysvalloissa, viidennes EU:n alueella, viidennes Kiinassa ja loput muualla Aasiassa ja Australiassa. No mitä se rokote, mRNA-rokote sitten sisältää, joka on se rokote, joka on meillä pisimmällä kehityksessä ja jolle me odotetaan tänään Euroopan lääkeviranomaisen arviota. Siinä on niin sanottua lähetti-RNAta, joka sisältää tuon SARS-CoV-2-viruksen pintaproteiinivalmistusohjeen. Sen lisäksi siellä on vettä ja suoloja ja sokeria ja rasvoja, mutta siellä ei ole sitten mitään koronaa aiheuttavaa virusta eikä edes sen osasia, vaan siellä on se koodi, jolla se proteiini elimistössä tuotetaan. Eli RNA-rokotteessa on se lähetti-RNA ja se sisältää tämän viruksen pintaproteiinin, piikkiproteiinin valmistusohjeen. Ja kun se pääsee pistoskohdan lihassoluun, niin se on pakattu hyvin pienen rasvapartikkelin sisälle, jotta se pysyisi täysin vahingoittumattomana ja jotta se pystyisi sitten koodaamaan sitä proteiinin muodostusta. Ja kun se on saanut elimistön tuottamaan tätä koronaviruksen pintaproteiinia, niin elimistö sitten sen elimistön oma puolustusjärjestelmä tunnistaa tämän pintaproteiinin vieraaksi ja alkaa suojautua sitä vastaan tuottamalla vasta-aineita ja sitten B- ja T-soluja, joihin sitten tämä niin sanottu immunologinen muisti taltioituu. No, vauhti on ollut kova. Kiinassa on alettu rokottaa jo elokuussa armeijan ihmisiä. Yhdysvalloissa runsas viikko sitten niin sikäläinen lääkevirasto antoi oman ehdollisen käyttölupansa ja siellä aloitettiin rokottamiset jo 14. päivä joulukuuta ja yhteensä on jo 500 000 annosta annettu, eiliseen mennessä lähes 3 000 000 rokoteannosta on jaettu. Venäjällä myös on alkaneet rokotukset joulukuun alussa. Ja niitä siellä jatketaan erilaisissa riskiryhmissä, joista Tuija Leino tulee tarkemmin kertomaan myös Suomenkin osalta. No, milloin sitten myyntilupia saadaan Euroopan unionissa? Ensimmäinen todennäköisesti saatava myyntilupa on tänään. Jos tänään ei synny ratkaisua, niin sitten viimeistään 29. päivä. Ja seuraavat RNA-rokotteet on Euroopan lääkeviranomaisen arvioinnissa 6. päivä ensimmäistä, eli loppiaisena. Eli hyvältä tämä näyttää nyt myöskin Euroopan näkökulmasta, että me ole ihan jälkijättöisiä suhteessa muuhun maailmaan. Mutta kaikenlaista työtä on vielä edessä, mitä tutkimusta ja tietoa vielä kaivataan tuon ehdollisen myyntiluvan jälkeen. Me tarvitaan lisää tietoa tehosta ja turvallisuudesta erityisryhmillä, kuten raskaana olevat ja imettävät, lapset. Nämä tällä hetkellä tutkitut niin on 16 ikävuodesta ylöspäin. Immunovajavaisilla on vajavaisesti toistaiseksi tietoa näiden rokotteiden käytössä. Sen lisäksi meillä ei ole vielä riittävästi tietoa siitä, kuinka hyvä se rokotteen teho on oireetonta infektiota ja nimenomaan tuota tartuttamista transmissiota vastaan, joka on hirveän tärkeä asia, jotta me voidaan sitten ajatella, että me voidaan epäsuorasti suojata lähipiiriä. Suojan korrelaatit, se, että voidaanko me vasta-aineiden ja solujen perusteella niin ennustaa sitä, mitä se rokotteen suojateho on, niin tästä tarvitaan lisää tietoa. Samaten siitä, kauanko tuo rokotteen suoja kestää. Rokotteen pitkäaikaisesta turvallisuudesta ja harvinaisista haitoista tarvitaan lisää tietoa.
Ja sitten myöskin siitä, että voidaanko näitä rokotteita käyttää niin, että esimerkiksi aloitettaisiin RNA-rokotteella ja jatkettaisiin adenovirusvektorirokotteella. Tämmöisiä tutkimuksia myöskin tarvitaan. Tällä hetkellä kaikki tutkimukset on tehty vain sillä yhdellä samalla rokotteella. Ja sitten, mikä on ollut nyt lehdissäkin eilen ja tänään, niin viruksen rakennehan muuntautuu. Ja silloin herää kysymys siitä, että voiko sillä olla vaikutusta rokotteen tehoon. Tästäkin tarvitaan tarkempaa tutkimusta. Kaikki ne muunnokset, mitä tähän asti on nähty, niin niillä ei ole ollut vaikutusta siihen rokotteen käyttäytymiseen sen vuoksi, että ne ei ole tapahtuneet sillä piikkiproteiinin alueella, joka on sen suojan muodostumisen kannalta tärkeää. Eli pitkällä ollaan tutkimuksissa, rokotteet on meillä ihan kohta käsillä, mutta paljon työtä vielä on tehtävänä ja tutkimus jatkuu. Eli tähän päätän oman esitykseni ja Tuija varmasti jatkaa nyt sitten niistä riskiryhmistä, mitä Suomessa on ajateltu, että tullaan ensimmäiseksi rokottamaan. Ylilääkäri Tuija Leino, ole hyvä. Ääni ei kuulu, Tuija. No niin, kuuluukos nyt? Nyt kuuluu hyvin, kiitos. No niin, ja näkyykö esitys? Näkyy oikein hyvin. Kiitos. Joo. Kerron teille nyt tästä rokotusjärjestyksestä jonkin verran. Ihan lopullista päätöstä siitä ei vielä ole tehty. Valtioneuvoston asetus tulee, eli hallitus siitä päättää. Rokotusjärjestysehdotusta on kuitenkin täällä THL:ssä tehty asiantuntijatyönä lääketieteellisin perustein. Ja lähtökohtana tässä on, että rokotusjärjestys olisi mahdollisimman tarkoituksenmukainen ja oikeudenmukainen. Ja rokotukset ovat vapaaehtoisia kaikille. Me pyritään estämään näillä rokotuksilla pandemiasta johtuvia elinvuosien menetyksiä ja kuolemia ja rajoittamaan tautitaakkaa sekä ylläpitämään sitä terveydenhuollon kantokykyä. Tätä järjestystä on tehty sekä kirjallisuuden että suomalaisen aineiston pohjalta. Mä kohta hiukan kerron siitä lisää. Ja toki asia on käsitelty kansallisessa rokotusasiantuntijaryhmässä jo kolmesti ja neljäskin kerta on tulossa. On tartuntatautien neuvottelukunnassa STM:ssä käsitelty ja valtakunnallisessa sosiaali- ja terveysalan eettisessä neuvottelukunnassa. Eli tässä on ollut kyllä tavallaan laajaa yhteistyötä, että saataisiin mahdollisimman oikeudenmukainen ja hyvä rokotusjärjestys. Tarkemmat ohjeet tästä sitten tulee lopulta THL-verkkosivuun. Jaha, no niin, lähtien se eteenpäin. Kuten me ollaan kaikki varmasti hyvin tietoisia, niin tähän liittyy kuolleisuutta ja sairaalahoitoa, tehohoitoa, ja nämä kaikki on hyvin ikäriippuvia. Ja tämä vaaleansininen käyrä on siinä, miten tapaukset on ilmaantunut, niitä on eniten siellä nuorissa aikuisissa. Vihreä käyrä kuvaa vuodeosastohoitoa, niitä on eniten keski-iässä, 50-59-vuotiailla. Teho-osastoa on se sininen käyrä. Sitäkin on siellä keski-iässä eniten. Ja sitten kuolleisuus on tämä punainen käyrä, jota on ikääntyneissä kaikista eniten. Eli tätä on nyt yritetty ottaa huomioon, että tässä on näin paljon näitä ikäriippuvia tekijöitä niin tässä rokotusjärjestyksessä. Kaikista suurimman riskin kohteena tietenkin tässä koko ajan on olleet terveydenhuollon ammattilaiset, ne juuri, jotka hoitaa niitä koronaviruspotilaita. Teho-osastoilla, infektio-osastoilla, päivystyksessä, sitten keuhko-osastoilla, keuhkopotilaiden vuodeosastoilla on koronapotilaita pidetty, avoterveydenhuollon koronavastaanotot ja koronaviruspotilaiden näytteenotot ja näytteiden käsittely. Nämä on hyvin yksimielisesti todettu, että tässä on myös sellaista vastavuoroisuusperiaatetta, että he ovat laittaneet itsensä tässä koko ajan likoon ja heillähän kohortoidaan, heille niin kuin ohjataan koronavirusta kantavia tai koronavirukseen sairastuneita henkilöitä, ja sen takia he ovat tässä varmasti hyvin ensimmäisinä. Lisäksi näitä ikääntyneitä 24 tuntia hoitoa tarjoavissa laitoksissa hoitava henkilökunta on myös tämmöinen, jolla on ratkaiseva merkitys, miten paljon näitä kuolemia tulee. Nythän ollaan erinomaisessa tilanteessa siinä, että tämä rokote on tehokas myös ikääntyneillä, ainakin toistaiseksi tiedot viittaa niin. Kaikki rokotteet ei ole ollenkaan, oikeastaan paljon yleisempää on, että joudutaan juuri ehkä henkilökuntaa rokottamalla niin kuin tavallaan yrittää turvata näitä, mutta tällä kertaa rokote pitäisi olla myös näille ikääntyneille näissä laitoksissa ainakin kohtalaisen hyvä. Ja sitten on ajateltu, että muuta tärkeää toimintaa ehkä jouduttaisiin, elinsiirtokirurgiaa, oikein vaikeaa onnettomuuskirurgiaa ja muuta tällaista voitaisiin joutua
tätä henkilökuntaa rokottaa alkuvaiheessa, mutta kuten sanottu, niin tuo ei vielä ihan lopullisesti päätetty. Eri maissa terveydenhuollon henkilökuntaa rokotetaan hiukan eri tavalla. Tässä on Iso-Britannia ja Saksan. Mä vaan ihan vilautan näitä. Tässä Iso-Britannian ohjeistuksessa tai heidän järjestyksessään, niin siellä on ensin myös nämä vanhustenhoitolaitokset ja siellä työskentelevät. Ja sitten on ikääntyneitä erilaisia ryhmiä ja siinä aika alussa on sitten myös nämä hyvin ensilinjassa olevat terveydenhuollon henkilöt. Saksassa taas aloitetaan ikääntyneistä ja vasta sen jälkeen aletaan sitten rokottaa terveydenhuollon henkilöstöä. Sitten ikääntyneet. He on selvästikin suurimmassa kuoliriskissä. Riski nousee iän myötä. Ja niin kuin tuossa Iso-Britannian rokotusjärjestyksessä näkyy, että sitä aloitettiin ihan vanhemmasta päästä. Pääpyrkimyksenä on tosiaan estää elinvuosien menetys ja sen takia nämä ikääntyneiden rokotukset tässä on varmasti alkuvaiheessa. Tämä on yhteydessä monien taustasairauksienkin yleisyyteen, eli sellaisiin kroonisiin sairauksiin, jotka sinänsä jo lisää tätä vakavan taudin riskiä, mutta palaan siihen kohta. Ja edelleen tarvitaan tätä rokotteen teho- ja rekisteröintitietoa, että tiedetään mikä ja aikataulutietoa siitä, miten nämä rokotukset tulee, jotta voidaan kaikista tarkoituksenmukaisemmin ne käyttää. No sitten nämä taustasairaudet, näillä mä siis tarkoitan sellaisia kroonisia sairauksia, jotka lisää. Osa näistä lisää vahvasti vakavan koronavirustaudin ja kuoleman riskiä. Esimerkiksi krooninen munuaistauti voisi olla tällainen, ja sitten taas osa on niitty heikompi lisäriski. Esimerkiksi pelkkä verenpainetauti voisi olla tällainen. Hiukan eri sairaudet on yhteydessä korkeampaan kuoliriskiin tai riskiin joutua sairaala- ja tehohoitoon. Jos on monta samanaikaista tällaista sairautta, niin tietysti riski on isompi. Ja sitten, kuten Hannakin tuossa sanoi, niin meillä voi olla on muitakin kuin sairauksia, eli esimerkiksi lihavuus tai raskaus, niin ne on tällaisia, jotka voi lisätä vakavan koronavirustaudin riskiä. Me on kotimaisesta aineistosta, joka siis sisältää nämä noin 32,500 koronavirustapausta tartuntatautirekisteristä ja 1600 vuodeosastohoitoa, 350 tehohoidettua ja yli 400 kuolemaa. Me ollaan nyt sitten näistä tämän aineiston sisällä katsottu, että kelle tulee se vakava koronavirustauti. Tämä iso vaalean vihreä neljä olisi niin kuin nämä tapaukset, nämä meidän yli 30 000 tapausta. Sitten osa siitä joutuu erikoissairaanhoidon vuodeosastolle, tai vähän tummempi vihreä, osa sitten tehohoitoon ja osa kuolee. Ja nyt me ollaan tämän aineiston sisällä sit katsottu, että esimerkiksi jos on kaksi samanikäistä miestä, joista toisella on diabetes ja toisella ei, niin mikä tämän tavallaan tähän diabetekseen liittyvä riski on, että tämä ihminen joutuu sitten sairaalahoitoon, tehohoitoon tai kuolemaan. Niin tällä tavalla on analysoitu tätä aineistoa. Ja saatu sieltä sitten tämmöisiä riskejä. Et ikä lisää tässä kotimaisessakin aineistossa sitä suhteellista riskiä kuolla koronavirustautiin. Tässä ensin on näitä ikäryhmiä, sitten on suhteellinen riski joutua sairaalahoitoon. Siinä ei ole niin hirveän suuria eroja pelkästään iän vaikutuksesta, kun on jo vakioitu taustasairauksien lukumäärän suhteen. Mutta suhteellinen riski kuolla, mikä on tällä neljännessä sarakkeessa, niin se nousee tosi jyrkästi iän muuta. Ja tätä voi ajatella, että esimerkiksi 70-79-vuotiailla niin on noin 20-kertainen riski kuolla verrattuna tuohon 50-59-vuotiaisiin, jotka tässä on meillä tavallaan se vertailuaineisto. Ja mitä iäkkäämmäksi tulee, niin sitä suurempi kuolemariski on. Eli tavallaan harvoin näkee tauteja, joissa on näin jyrkkä ikä, iän myötä nouseva riski. Sitten tässä samassa aineistossa me katsottiin näitä taustasairauksia. Me haettiin niitä Kelan erityiskorvausoikeudelta, että onko ihmisellä oikeus saada jonkin lääke halvemmalla. Sitten Hilmo-rekisteristä, joka tarkoittaa sairaalahoitorekisteriä, ja sitten Avo-Hilmo-rekisteriä, joka tarkoittaa terveyskeskuskäyntejä. Ja me katsottiin esimerkiksi tuosta Hilmo-rekisteristä 5 vuotta takautuvasti ihan rekisteritä yhdistämällä, että kuinka monella näistä meidän 30 000 koronaviruspositiivisesta henkilöstä on ollut jotain näitä taustasairauksia. Ja tässä on nyt muutamia tuloksia. Että esimerkiksi jos siellä oli elinsiirto, niin oli noin 5-kertainen riski joutua sairaalahoitoon, kun ikä on otettu huomioon. Tai erät synnynnäiset immunipuutokset samoin. Vaikea munuaisten vajaatoiminta, erittäin korkea riski yhdistyy siihen. Ja keuhkoahtauma myös, se on noin 4-kertainen
riski joutua sairaalaan. Sitten on maltillisemmin tätä riskiä, suhteellista riskiä nostaa esimerkiksi pelkkä verenpainetauti noin 40% lisää riskiä, tai uniapnea tässä meidän aineistossa noin 70% lisää riskiä. Et selvästi maltillisempi lisäriski. Ja näitä tietoja hyväksikäyttäen, me vielä hiukan jatkamme tätä analyysiä, näitä tietoja hyväksikäyttäen, me sitten yritämme sitä rokotusjärjestystä saada mahdollisimman yksityiskohtaiseksi tavallaan, jotta ei tarvitse kauheasti pohtia siellä paikallisesti, kun rokotteita annetaan, ja sitten toisaalta hyvin oikeudenmukaiseksi. Tässä on vielä yksi kuva tästä meidän aineistosta, ja tämä kuva nyt sitten iän ja taustasairauksien, eli iän ja kroonisten sairauksien yhteyttä. Tässä alhaalla lukee taustasairauksien lukumäärä, eli niitä on 0, 1, 2 tai 3 ja enemmän, ja sitten ikä on tuossa pystyasteikolla. Ja nyt tästä voi sitten, nämä ovat niin kuin kuolleiden osuudet. Eli esimerkiksi, jos on 70-79-vuotiaita potilaita, joilla ei ole mitään taustasairauksia, niin 3% tällaisista henkilöistä on menehtynyt silloin, kun heillä on ollut siis korona. Ja tästä voi nyt katsoa, että hyvin, sekä ikä että taustasairaudet yhdessä vaikuttaa todella suuresti siihen riskiin. Mutta myös sen, tästä näkee, että tuosta 70 vuodesta ylöspäin se riski on selvästi erilainen kuin täällä alemmissa. Alemman nuoremmissa ikäryhmissä. Eli tosiaan tarkempaa ohjeistusta näistä taustasairauksista, niistä tulee tammikuun aikana varmasti. Rokotetta tulee aluksi vähitellen ja sen takia me tarvitaan aika tarkka järjestys tässä aluksi. Ja rokotteen ominaisuudet vaikuttaa siihen, ketä juuri sillä rokotteella kannattaa tai voi rokottaa. Ja tosiaan valtioneuvosto ihan näinä päivinä, tänään tai huomenna ehkä tulee tämä asetus ulos, että mikä se lopullinen järjestys sitten tulee olemaan. Ja kiitos. Palautan sinne Hannalle. Joo, kiitos. Kiitos Tuija. Ja seuraavaksi niin otetaan erityisasiantuntija Mia Kontion esitys rokotteiden hankinnasta, jakelusta ja järjestämisestä. Mia, ole hyvä. Kiitos. Hyvää päivää minunkin puolesta. Tosiaan Suomeen hankitaan, on tehty sopimus useasta rokotteesta, eli EU-komissio on neuvotellut jäsenmaiden puolesta näistä sopimuksista eri rokotevalmistajien kanssa. Ja sitten näiden EU-neuvottelemat ja maiden hyväksymät rokotteet jaetaan sitten väestöpohjaisesti EU-maiden kesken. Ja Suomen osuus näistä rokotteista on tuo 1,23%. Suomi on tällä hetkellä allekirjoittanut sopimuksen 6 eri rokotteesta ja valmistajasta riippuen ja myyntiluvan saamisesta riippuen niitä tulee meille nyt sitten ensi ja seuraavan vuoden aikana. Ja EU:n strategiana on myöskin lahjoittaa niin sanotut ylimääräiset rokotteet kolmansiin maihin, koska mitä nopeammin saadaan sitten rokotettua muuallakin maassa, niin sitä nopeammin saadaan tätä pandemiaa pois. Tässä näkyy nämä rokotteet, joista Suomi tällä hetkellä on EU:n kautta tehnyt sopimuksen. Siellä näkyy tuo BioNTech-Pfizerin rokote, joka nyt ensimmäinen erä, jos myyntilupa tulee, niin on mahdollisesti täällä Suomessa jo 26.12. Ja se on tämmöinen pieni erä, noin 10 000 annosta. Modernan rokote on sitten neuvottelussa seuraavaksi, eli Euroopan lääkevirasto käsittelee sitä tammikuun alussa, ja sitten siitä tiedetään sen jälkeen enemmän. Ja AstraZeneca on myöskin hyvin pitkällä näissä neuvotteluissa, ja myyntilupaa varmasti tarkastellaan tuossa alkuvuoden aikana. Sitten muut rokotteet on vähän kauempana vielä. Tulevaisuudessa niissä on vielä tutkimukset kesken. Näistä rokotteiden tilauksesta ja jakelusta THL siis kansallisesti koordinoi näitä rokotetilauksia ja tilausmääriä. Me myöskin suunnittelemme rokotetoimistusten alueellisen jaon, ja varsinkin tässä alussa se on hyvin tärkeää, koska niitä rokotteita on aika vähän jaettavaksi. Mutta kuitenkin edelleen Suomeen tuleva rokotteiden lopullinen osuus ja aikataulu ovat auki, ja se riippuu siitä myöskin, että miten paljon rokotevalmistajat pystyvät sitten loppujen lopuksi toimittamaan näitä rokotteita.
Ja lääkkeiden näistä ja rokotteiden toimitusketjuista, varastointipaikoista, keräilypisteistä ja muista näistä logistisista asioista ei turvallisuussyistä kerrota julkisuudessa. No, tästä näiden logistiikasta sen verran, että noin yleisesti ottaen myöskin nämä koronarokotteet tulee sairaala-apteekkeihin, lääkekeskuksiin, kylmäkuljetuksena, jääkaappilämpöisinä. Tästä tietysti nyt sitten on poikkeuksena tämä ensimmäisenä tuleva rokote, joka on BioNTech-Pfizerin rokote, joka vaatii tämmöisen syväjääpakastuksen. Ja sitten kun tämä otetaan syväjääpakkasesta, tämä rokote täytyy 5 vuorokauden aikana sitten käyttää. 5 vuorokautta säilyy jääkaapissa ja siinä aikana se on myöskin sitten käytettävä. Ja tätä erikoiskylmää säilytystä varten on sovittu erikseen varastointipaikat. Meillä on Suomessa aivan riittävästi varastopaikkoja näille BioNTech-Pfizerin rokotteille, joten voimme ottaa vastaan niin paljon kuin meille vain niitä tulee. Näistä varastointipaikoista rokotteet sitten jaellaan rokotuspisteisiin. Mutta näitä varastointipaikkoja on normaalia vähemmän, jos verrataan esimerkiksi kausi-influenssarokotuksiin. Ihan juuri sen takia, että tässä jakelussa täytyy olla erittäin huolellinen siinä, että sitten rokotteet saadaan 5 vuorokauden sisällä käytettyä, ettei tule hukkaa. No, rokotusten aloittamisesta sitten. Suomessa rokotetta tarjotaan koko väestölle, koko aikuisväestölle nyt aluksi, pois lukien nuo, mitä tuossa aikaisemmin jo sanottiin, että mistä tutkimuksia ei ole vielä tarpeeksi. Mutta koska nämä rokotteet tulevat tosiaan aluksi vähän hitaammalla tahdilla, niin tässä täytyy sitten noudattaa sitä järjestystä, joka tulee varmasti vielä tällä viikolla julkiseksi. Kaikille rokotukset ovat vapaaehtoisia ja maksuttomia myös terveydenhuollon henkilökunnalle. Rokotukset voi alkaa tosiaan heti, kun rokotteella on myyntilupa ja niitä maahan saadaan, ja mahdollisimman pian sen jälkeen. Eli nyt jos me saadaan sitten se ensimmäinen pieni erä tässä 26. päivä, niin sitten aloitetaan heti seuraavana tai sitä seuraavana päivänä rokotuksen. Ja järjestystäkin tässä tuli jo. Eli ensin on koronapotilaita hoitava terveydenhuollon henkilöstö ja hoivakotien henkilöstö, sitten ikääntyneet ja sitten näitä Tuijan kertomia vakavalle koronavirustaudille altistavia sairauksia omaavat henkilöt. Ja tarkempaa järjestystä tosiaan myöhemmin. Ja tämä muun aikuisväestön rokotusten aloitus riippuu tosiaan siitä saatavien rokotteiden määrästä ja tämä aikataulu tarkentuu tässä tulevien kuukausien aikana. Ja sen verran toivoisin, että malttia vielä riittää, että rokottaminen voi jatkua hyvinkin pitkälle vuoden 2021 loppupuolelle, riippuen siitä, että millä tahdilla mitäkin rokotteita sitten maahan saadaan. No, sen verran rokotusten käytännön järjestelyistä. Yleisten rokotusten, mukaan lukien pandemiarokotusten toteuttaminen, on kuntien lakisääteinen tehtävä. Näitä rokotuksia kuitenkin, koska näitä täytyy paremmin koordinoida, niin sairaanhoitopiirit ja kunnat suunnittelevat ja toteuttavat koronavirusrokotukset yhdessä. Näitä tehdään sitten yhteistyössä työterveyshuollon ja yksityisen palveluntuottajien kanssa sopien, että miten eri kunnissa nämä rokotukset suunnitellaan. Ja toteutus näiden rokotusten osalta voi olla hyvinkin erilainen riippuen sitten rokotteesta, että missä sitä voidaan antaa ja kuinka useassa paikassa. Mistä sitten näitä rokotuksista saa tietoa? Valtakunnallisesta viestinnästä huolehtii sosiaali- ja terveysministeriö ja THL. Meiltä tulee viestit rokotteista, rokotusten järjestyksestä ja yleisistä rokotuksiin liittyvistä asioista. Sitten kun mennään enemmän väestörokotuksia ja muuta, niin paikallinen viestintä tulee entistä tärkeämmäksi. Ja paikallisesti viestitään, mitä sillä alueella tapahtuu koronarokotuksissa, milloin rokotetaan mitäkin ryhmää sillä alueella ja miten rokotuksiin ilmoittaudutaan. Eli tämä on paikkakuntakohtaista, tuleeko rokotuksiin ajanvaraus vai kutsutaanko rokotuksiin. Ja myöskin se paikallisesti tiedoksi, missä rokotukset tapahtuvat. Sitten lisätietoa rokotteista ja rokotuksista niin löytyy THL-verkkosivuilta. Sinne tulee jatkuvasti lisää tietoa
rokotteet Ä- ja Ö-osiosta, infektiotaudit ja rokotukset sivustolta, löytyy rokotteisiin liittyvät keskeiset asiat. Sinne tulee, kun on tiedossa, mikä rokote tulee käyttöön, niin siitäkin kyseisestä rokotteesta sitten lisää tietoa. Mutta rokotteiden toteutuksesta seuratkaa myös paikkakunnan tiedotusta. Kiitos paljon. Kiitos Mia. Ja nyt tosiaan tuolla oli jo kommentti siitä, että onko tämä monologia, että eikö saa kysyä. Ja kyllä todellakin saa kysyä ja näen, että sinne on tullut jo lähes 60 kysymystä. Meillä on aikaa tasatuntiin asti, että varmaan ihan kaikkia kysymyksiä me ei pystytä tässä ottamaan, mutta aloitetaan. Täällä oli kysymys siitä, että mitä näistä allergioista tiedetään, jos on kovin allerginen, niin uskaltaako ottaa rokotteen. Ja vastaus tässä on se, että tällä hetkellä mitä me tiedetään allergioista on, että jos on allerginen tämän, nyt jos puhutaan RNA-rokotteesta, joka ensimmäiseksi meille tulee, niin jos on allerginen sen jollekin ainesosalle, niin silloin ei pidä tietenkään rokottaa. Mutta jos on sanotaan yleisesti kananmuna-allerginen tai ruoka-allerginen, niin se ei ole este. Että tämä rokote ei ole nähnyt ollenkaan kananmunaa, että se on synteettisesti tuotettu se lähetti RNA, eli siltä pohjalta ei voi ennustaa allergista reaktiota. Jokaisessa rokotuspisteessä on valmius hoitaa tämmöinen vakava allerginen reaktio adrenaliinilla, eli siitä ei pidä olla huolissaan, että jos käy rokotuksessa, niin sitä ei osattaisi sitten hoitaa. Nämä, mitä on tullut nyt tietoon Yhdysvalloista ja Isosta Britanniasta, niin osalla on ollut allergisuutta, osalla ei. Eli se ennustearvoa ei välttämättä ole sillä, että minkälainen allergisuusprofiili ihmisellä on. No sitten jos otetaan seuraava kysymys siellä, oli kysymys siitä, mikä on tämä pitkän aikavälin tutkimus, että miksi ei tutkita pitempään kuin se 2 kuukautta. Ja toki lääkeviranomainen edellyttää, että haittoja ja tehoa tutkitaan vuosi tai jopa 2 vuotta. Eli tämä on niin sanottu ehdollinen myyntilupa. Tarkoittaa sitä, että lääkeyhtiön pitää toimittaa näitä tietoja. Sen lisäksi kansanterveys toimijat, kuten THL ja meidän sisarlaitokset, jatkuvasti seuraa rokotteiden turvallisuutta yhdessä lääkeviranomaisten kanssa Suomessa Fimean kanssa ja tutkii haittasignaalit sen lisäksi, että yhtiö niitä myöskin toimittaa lääkeviranomaiselle. Sitten siellä oli kysymys, että voidaanko raskaana olevat rokottaa. Tuija, mitä sä sanot tähän? Tiedetään, että raskaana oleville koronavirustauti on vaikeampi, jonkin verran vaikeampi kuin muille. Ja tätä on käsitelty aika monissa tämmöisissä asiantuntijaryhmissä maailmalla, että millä tavalla, mitkä he sijoittautuisivat tässä rokotusjärjestyksessä ja näin, mutta toistaiseksi meillä ei ole tietoa käytännössä riittävästi, että me voitaisiin suositella sitä rokotetta raskaana oleville. Ja yleensä kaikkien rokotteiden antaminen raskaana olevalle on ollut hiukan vaikeaa, koska se ei ole mikään helppo asia ottaa rokotteita raskaana olevassa, vaikka paljon niitä myös annetaan. Et joka tapauksessa toistaiseksi ainakaan ei. Joo, entä sitten lasten rokottaminen, Tuija? No, lapsilla ei myöskään ole näitä rokotetutkimuksia vielä tehty, että sen takia me käytetään tätä rokotetta niin juuri niissä ikäryhmissä tai näitä rokotteita, joille ne on rekisteröity. Eli siinä vaiheessa, kun tulee sitten lapsille rekisteröityjä rokotteita, niin sitten niitä voidaan käyttää. Täällä joku kysyikin jo, että entäs jos on lapsella hyvin vahva riski sairaus, tämmöinen taustasairaus, joka lisää hänen riskiä saada vakava tauti ja häntä ei voida rokottaa, että pitäisikö sitten rokottaa tästä lapsen ympäriltä esimerkiksi lähipiiriä. Niin tällaiset lähipiirirokotukset voi kyllä tulla kyseeseen, ja meillä on tuossa oikein vakavasti immuunipuutteisten kohdalla vähän sama asia, mutta niitä nyt vielä tällä hetkellä harkitaan. Mutta että kyllä heti kun on rekisteröity rokote lapsille, niin Suomessakin sitä sitten voidaan rokotusjärjestyksen mukaisesti ruveta lapsille käyttämään. Joo, ja toi kysymys siitä, että lähipiirirokotukset, että kuinka suositeltavaa tai kannattavaa se on, niin sehän riippuu siitä, että kuinka hyvin se rokote estää sitä
tartuttavuutta, eli pystyykö rokotettu niin edelleen erittämään sitä virusta ja tartuttamaan oman ympäristönsä. Tästä BioNTech Pfizerin rokotteesta meillä sitä tietoa ei ole, mutta että viikonlopulla Modernan RNA-rokotteesta niin saatiin alustavia tietoja siitä, että rokotetuilla oli vähemmän tämmöistä oireetonta viruksen PCR-tulosta. Ja se teho oli noin 4 rokotettua 10, niin oli heillä tämmöistä ei nähty. Eli se antaisi viitettä siitä, että tämä RNA-rokote myöskin pystyisi ehkäisemään sitten tätä infektiota ja tartuttavuutta. Mutta nämä on niin alustavia tuloksia, että sen varaan ei ihan vielä voi suositusta niin kuin tämmöisestä täysin lähipiirin rokottamisesta antaa, mutta se tieto lisääntyy koko ajan. Eli vastaus siihen, että estääkö se oma rokottaminen lähipiirin tarttumisen, niin siihen me emme vielä osaa rinta-äänellä vastata, että näin olisi. Ja sitten oli kysymys tästä tehosta ikäihmisillä, että kuinka paljon oli näiden tutkittavien joukossa ikäihmisiä, yli 65-vuotiaita tai yli 70- ja 75-vuotiaita, niin niiden määrä näissä RNA-rokotetutkimuksissa oli 10-20% luokkaa, eli sieltä on erikseen katsottavissa, että kuinka hyvin rokote ehkäisi myös näiden ihmisten taudin. Ja se on ihan samaa luokkaa kuin keskimäärin kaikkiin tutkimukseen tulevien yli 90% reilusti. Et meillä on hyvin erilainen rokote tässä nyt kyseessä kuin esimerkiksi influenssarokote, josta tiedetään, että se ei nimenomaan ikäihmisiä hirveän hyvin suojaa. Toki siinäkin on paljon vuosivaihtelua riippuen siitä, mikä virus on valtavirus. No. Sitten kysymys siitä, että tuleeko tästä rokotteesta semmoinen niin kuin influenssarokote, että se pitäisi joka vuosi antaa. Mia, onko sulla virologipohjalta niin tässä näkemystä, että mitä tulee tapahtumaan itse virukselle ja tälle rokotteen annolle? Joo, toki se riippuu siitä, että kuinka paljon virus muuntuu sitten matkan varrella ja muuntelu vaikuttaako se muuntelu tähän piikkiproteiiniin vai ei. Ja sitten lisäksi siitä me ei oikeastaan vielä tiedetä, että nyt on tehty kyllä vasta-ainetutkimuksia koronan sairastaneilla, kuinka kauan heillä vasta-aineet kestävät. Ja nyt kun on rokotukset aloitettu muualla maailmassa, niin sielläkin tehdään ja meillä aletaan tehdä sitten myöskin tutkimuksia, että kuinka kauan vasta-aineet veressä säilyvät ja sitten tietysti mahdollisuuksien mukaan, että kuinka se korreloi suojaa myöskin. Joo, ja sitten tuolla oli kysymys siitä, että jos on jo sairastanut koronataudin, niin pitääkö silloin ottaa rokote ja pitääkö testata vasta-aineita rokottamisen yhteydessä ennen kuin sen rokotteen saa. Ja nyt näissä tutkimuksissa on ollut mukana myöskin koronan sairastaneita ihmisiä, noin 1/10 tutkittavasta on ollut sellainen, ja heidän kohdallaan se rokotteen teho on ollut ihan yhtä hyvä, ja turvallisuus on ollut yhtä hyvä kuin muilla tutkittavilla, jotka ei ole aikaisemmin sairastaneet tautia. Tästä voi vetää sen johtopäätöksen, että taudin aikaisemmin sairastanut niin voi saada rokotteen. Se kysymys käytännössä varmaan sitten on se, että kannattaako heille antaa, että kuinka paljon se luonnontauti suojaa. Tällä hetkellä meillä on tosiaan tietoa siitä, että luonnontaudista vasta-aineet, neutraloivat vasta-aineet säilyy noin 6 kuukautta, että ehkä näiden ihmisten rokottaminen ei nyt heti ole niin kiireinen asia kuin sellaisten ihmisten, jotka ei ole sairastanut tautia, mutta mitään tämmöistä niin kuin vasta-aineiden tutkimista ennen rokottamista, siihen meillä ei ole mahdollisuuksia, ja ne vasta-ainetutkimustuloksetkaan ei aina ole niin kuin 100-prosenttisesti kerro sitä, mikä sen ihmisen suoja on. Eli vastaus on, että tämmöisen ihmisen voi rokottaa, se on hänelle turvallista, mutta hän ei välttämättä heti ensimmäisten joukossa sitä rokotetta tarvitse, varsinkin jos hän on sairastanut sen taudin alle 3 kuukautta sitten. No. Sitten jos katsotaan, siellä oli kysymys siitä, että minkä vuoksi Suomeen ei hankita sitä Sputnik-rokotetta, adenovirusvektorirokotetta, jotka venäläiset on kehittäneet. Ja tässä
Vastaus on se, että Suomi on tällä hetkellä mukana näissä EU:n yhteishankinnoissa, jossa on ainakin nuo 6 rokotetta, mahdollisesti 7. ja 8. tulossa. Eli me ollaan oltu yhdessä näissä, eikä olla haluttu tehdä mitään tämmöisiä bilateraalisopimuksia. Sen lisäksi venäläisen Sputnik-rokotteen lääkeviranomaiskäsittely ei täytä ihan niitä EU:n standardeja, mitä ajatellaan. Puhutaan niin sanotusta tiukoista lääkeviranomaisista. Eli se arviointiprosessi on EU:ssa hyvin tiukka, ja Venäjän lääkeviranomaisen prosessi ei ole yhtä tiukka kuin meillä, että siinä tulee tämmöinenkin ongelma vastaan. Sinänsä ei ole mitään syytä epäillä, etteikö se Sputnik-rokote, adenovirusvektorin rokote, olisi hyvä, tehokas ja turvallinen. Sehän on hyvin samalla lailla tehty kuin AstraZenecan ja Oxfordin adenovirusvektorin rokote, että siinä mielessä niin ei olisi mitään syytä, miksi sitä ei voisi ajatella yhtenä vaihtoehtona, mutta tällä hetkellä se ei sellainen ole. No sitten tuolla on kysymys, jossa sanotaan, että jos nyt tulee 1000 kappaleen erä rokotetta, niin tarkoittaako se 5000 ihmisen rokottamista, Mia? Joo, että jos nyt tulee se 10 000 rokotteen erä, niin se tarkoittaa sitä, että siinä on rokotteita 5000. Ja ennen kuin me ollaan varmoja siitä, että missä aikataulussa ja minkä verran niitä rokotteita maahan tulee, niin me varataan aina tästä yhdestä erästä sitten ne molemmat rokotusannokset yhdelle ihmiselle. Sitten täällä oli näistä rokotteiden aikataulusta ja muuta kysymyksiä, niin voiko valita, minkä rokotteen ottaa, niin siitä myöskin informoidaan sitä mukaan, kun rokotteita tulee meille käyttöön. Niin katsotaan myyntiluvassa ensinnäkin, onko siellä jotain vasta-aiheita, eli kenelle se ei sovi, ja sitten rokotusjärjestyksen mukaan katsotaan, että kuka saa mitä rokotetta, eli sitä ei voi itse valita. Sitten on kysytty useamman kerran, että mitä tämä rokote sisältää, onko siellä eläinperäistä, ihmisperäistä ainetta, niin ei ole. THL-nettisivuilta löytyy tällä hetkellä sivu, missä kerrotaan, mitä tämä BioNTech Pfizerin mRNA-rokote sisältää, joten sieltä voi katsoa. Ja sitten täällä on niin, että mihin tahtiin näitä Suomeen rokotteita tulee, tuleeko eri tahtiin kuin muihin maihin, niin samaan tahtiin kuin muihin EU-maihin. Eli nämä yhteishankinnalla tehdyt rokotteet niin tulee sitten samaa tahtia kaikkiin EU-maihin, jotka ovat ne halunneet. No sitten on kysymys näistä vapaaehtoisuuksista, että onko tämä rokote todellakin vapaaehtoinen ja onko työnantajalla mahdollisuus siirtää ihminen, joka ei halua rokotusta, niin muihin tehtäviin. Mitä sä Tuija tähän neuvoisit? Jos tämä rokote olisi oikein hyvä estämään sitä transmissiota, eli sitä eteenpäin rokotteen tai viruksen eteenpäin tartuttamista, ja jos tämä rokote olisi kohtalaisen huono ikääntyneillä, niin silloin tulisi kyseeseen se, että esimerkiksi näissä laitoksissa, joissa on hyvin vanhoja ja huonokuntoisia ihmisiä, joissa valtaosa meidän kuolemista on tapahtunut, niin olisiko niissä sit hyvin tärkeää, että henkilökunta olisi rokotettu, ja jos ei itse voi ottaa rokotetta, esimerkiksi on raskaana ja sitten ei ole siinä kohtaa raskaana olevilla vielä suosteltu ihmistä ottaa, että pitäisikö tällainen henkilö siirtää toisiin tehtäviin. Niin se ei ehkä tällä kertaa, sitä on kyllä pohdittu paljon, mutta tällä kertaa sillä ei ole niin suuri merkitys, koska voidaan rokottaa näitä vanhoja ihmisiä itseensä näissä laitoksissa. Että se on kuitenkin tärkeämpi, on se suora rokotetun oma suoja kuin tämä epäsuora suoja. Väestötasolla tällä epäsuoralla suojalla tulee olemaan merkitystä, koska se sitten vähentää tämän viruksen kiertoa ja sillä tavalla me ruvetaan pääsemään eroon sitten näistä rajoituksista ja muista, mutta ihan tämmöisellä laitostasolla, että ja toki se vanhan ihmisen, hyvin vanhan ja huonokuntoisen ihmisen rokoteteho ei varmasti ole ihan sitä luokkaa kuin nuoren ja terveen, että totta kai sillä on merkitystä, että tämä henkilökunta on rokotettu. Että, ja heidän itsensäkin kannalta, koska se on ollut todella suuri henkinen stressi näissä laitoksissa töissä oleville, että he on pelänneet, että he tuo sen sinne, vaikka he kuinka varoo vapaa-ajallaan, niin he on pelänneet, että he tuo sen viruksen sinne laitokseen. Näin. Joo, hyvä.
Tuolla on kysymys tästä rokotetutkimuksesta, että tehdäänkö Suomessa tai Euroopassa omaa testausta ja tutkimusta rokotteille ja niiden sisällölle ennen kuin rokotteet annetaan, vai onko ainoa tutkimus rokoteyritysten oma tutkimus ja lobbausmateriaali. No, tässä nyt täytyy sanoa, että siis monet tämmöiset biotech- ja akateemiset ryhmät niin on tehneet ne alustavat tutkimukset, mutta sitten siinä vaiheessa, kun tarvitaan isoja määriä tutkittavia, kun tullaan siihen niin sanottuun vaiheeseen 2 ja 3, jossa tarvitaan satoja tuhansia ja kymmeniä tuhansia rokotettavia. Ja tässä harvoin tämmöisellä akateemisella ryhmällä tai valtiolla itsellänsä on niitä resursseja tai tietotaitoakaan tehdä tämmöistä tutkimusta, jotka täyttää lääkeviranomaisen kriteerit. Ja niinpä siinä tilanteessa yleensä sitten akateeminen ryhmä lyöttäytyy lääkefirman kanssa yhteen ja kehittää sitä siitä eteenpäin. Eli tämä vähän heijastelee semmoista kahtia jakautuneen maailman näkemystä, jossa me ei enää eletä, että meillä on tässä maailmassa työnjako, jossa on sovittu, kuka tekee mitäkin, ja roolit on hyvin jaettu ja erinomaisen tiukasti myöskin niin kuin lääkeviranomaisen määrittelemät, että siinä mielessä niin en näe, että toi on lobbausmateriaalia, vaan se on sitä materiaalia, mitä lääkeviranomaiset vaatii siltä rokotteen tuottajalta, että se on riittävän hyvin protokollan mukaisesti tehtyä. Ja tämmöisiin materiaaleihin me sitten asiantuntijat kussakin maassa meidän päätökset rokotusjärjestyksistä ja muista nojaamme. Tietysti voi ajatella, että tämän prosessin pitäisi olla hiukan avoimempaa kuin mitä se esimerkiksi EU:ssa tällä hetkellä on. Yhdysvallathan on menneet jo siihen, että siellä kaikki lääkeviranomaisen kokoukset, asiantuntijakokoukset, ne voidaan verkosta katsoa. Koko maailma voi niitä katsoa, samaten Yhdysvaltojen kansallinen rokotusasiantuntijaryhmä pitää avoimia kokouksia, jossa nähdään, jokainen kansalainen näkee, että mihin dataan ne päätökset sitten pohjaa, että ehkä tätä voitaisiin EU:ssakin miettiä, että onko tämä meille järkevä, ettei syntyisi tämmöistä käsitystä lobbausmateriaalista. Olisiko siellä muuta, Mia, joka sun silmään oli rokotteiden pilaantuminen? Mä voisin oli tuossa pari täältä, siellä oli kysymys, että mistä tiedän, milloin minun vuoroni on rokotteeseen. Tästä tosiaan siis hyvin, hyvin selkeästi viestitään sitten kansallisella tasolla, missä mennään rokotuksissa. Mutta sitten myöskin, kun väestöä laajemmin aletaan rokottamaan, niin paikallisesti vahva viestintä. Sitten tästä kylmäketjusta, että rokotteita pilaantuu vuosittain logistiikkaongelmien takia. Ja tässä rokotteessa kylmäketju on elintärkeä. Kyllä se on. Ja Pfizer-BioNTechillä on jokaisen kuljetukseen lämpötilaseuranta, ajantasainen ja lämpötilaseuranta jokaiseen laatikkoon, missä rokotteita on. Eli he tietävät joka hetki, mikä se lämpötila siellä rokotuskuljetuksen sisällä on. Ja sen jälkeen, kun ne tulevat Suomeen, niin ne menevät syväjääpakkaseen ohjeiden mukaan, aikarajoja noudattaen. Ja kyllä täällä ennenkin on kaikennäköisiä lääkkeitä ja muitakin rokotteita käsitelty, että tässä ei ole kyllä yhtään mitään ongelmaa. Ja kaikki rokotteet muutenkin kuljetetaan sitten jääkaappilämpötilassa eteenpäin rokotuspisteisiin ihan niin kuin joka ikinen vuosi esimerkiksi influenssarokotteiden kohdalla. Eli ei tässä ole mitään epäilystä siitä, että kylmäketjusta tämä homma olisi kiinni. Sitten tuolla on rokotteiden haitoista ja niiden korvattavuudesta, että korvaako kukaan mahdollisia haittavaikutuksia ja miten mitkään henkilövakuutukset ottaa vastuuta mahdollisista rokotteen haittavaikutuksista, jos ei rokotevalmistaja ota vastuuta. Nyt meillähän on Suomessa potilasvahinkolaki ja lääkevahinkolaki, ja jos on tuotteessa sinänsä tarkoituksellinen virhe tapahtuu, niin se kuuluu rokotevalmistajalle, mutta jos sitten tulee tämmöinen odottamaton vakava haitta, jossa nähdään, että se on mahdollisessa syy-seuraussuhteessa rokottamiseen, niin siinä sitten potilasvahinkolaki ja lääkevahinkovakuutus on ne reitit, jotka sitten korvaa. Sitten on paljon haittoja, joissa ei kerta kaikkiaan syy-seuraussuhdetta voida osoittaa, ja nehän on sitten sitä harmaata aluetta, missä keskustellaan sitten, että miten tämä tulisi sitten korvata. Mutta tämmöiset selvät, missä on syy-seuraussuhde rokottamiseen, niin ne ilman muuta korvataan.
Tuija, siellä oli kysymys näistä riskeistä. Onko astma riski ja sitten milloin rokotetaan opettajat? Ottaisitko sinä nuo kaksi? No joo. Kansainvälisessä kirjallisuudessa astma, pelkästään astma, ja ei ole ollut kovin suuressa yhteydessä, ei kuolemanriskiin eikä välttämättä sairaalahoitoon joutumiseenkaan, mutta semmoinen astma, joka ei ole ollut oikein hoitotasapainossa, että jos on jouduttu käyttämään suukautta vaikka näitä kortikosteroidilääkkeitä viime aikoina tai hiukan edeltävästi, niin semmoinen isoissa aineistoissa on kyllä ollut muussa sairaalahoitoon joutumisen suhteen kyllä riski. Mutta että näitä tarkempia ryhmiä, astmaa ja keuhkoahtaumaa ja sepelvaltimotautia, niin tosiaan niitä me tällä hetkellä vielä hiukan viimeistellään. Ja näitä järjestyksiä tosiaan tullaan sitten tammikuun aikana sinne verkkosivuille laittamaan. No sitten toinen, mikä tämä toinen kysymys olikaan? Se oli opettajat. Joo. Opettajat, joo. Joo. Eli tota, on esimerkiksi Yhdysvalloissa, jossa tota, mustan rodun edustajat on saaneet kantaa paljon kovemman tautitaakan. He ovat olleet ammateissa, joissa paljon on kontakteja ja tota, etenkin työikäiset on siellä sairastunut ja kuollut hyvin paljon. Verrattuna sitten esimerkiksi hyvin vanhoihin ihmisiin, jotka ovat voineet olla poissa siitä tartuntariskistä, he ovat eristäneet itseensä. Eli tämmöisissä maissa on kyllä mietitty paljon erilaisia ammattiryhmiä myös. Suomessa tosiaan nyt rokotetaan ensin nämä kolme pääryhmää, josta on puhuttu, eli nämä terveydenhuollon ammattilaiset, jotka hoitaa koronaviruspotilaita, ikääntyneet ja riskisairauksia sairastavat. Mutta sitten rokotusjärjestyksestä sen jälkeen ei vielä ole oikeastaan hyvin selvää päätöstä siitä, että aletaisiko sitten iän mukaan priorisoida niin, että aloitettaisiin vanhemmista terveistä, jotka on nyt jääneet sitten tämän ulkopuolelle, jota on alussa rokotettu, vai olisiko siinä sitten mahdollisuus just perherokotuksiin niin, että olisi tehty lähipiirin rokotuksia tai sitten näitä ammattiperusteisia. Mutta se on tällä hetkellä hiukan kesken. Opettajista on paljon puhuttu ja joissain maissa opettajatkin saattaa tällä listalla olla. Hyvin paljon on muitakin ammattiryhmiä, joilla on paljon kontakteja, esimerkiksi just kaupoissa myyjät, taksikuskit, bussikuskit, että kyllä näitä tällaisia muitakin ryhmiä, että se, että opettajat olisi jollain tavalla erityisesti, niin tällaista ei kyllä olla harkittu. Mutta joka tapauksessa ensin nämä riskiryhmät ja sitten sen jälkeen rokotetta todennäköisesti tuleekin jo niin paljon, että meidän niin hirveän jyrkkiin priorisaatioihin tarvitsee mennä. Joo, kiitos. Tuolla sitten kysytään sitä, että jos on saanut rokotuksen, niin voiko sitten matkustaa ja kuinka vapaasti ja täytyykö pitää maskia? Mitäs sä, Mia, tähän sanoisit? Kyllä se valitettavasti vielä täytyy noudattaa näitä ihan samoja hygienia ja etäisyysohjeita ja maskin käyttöä niin kuin kaikkien muidenkin. Että tosiaan sitä tietoa siitä tartuttavuudesta kertyy sitä muuta mukaan, kun rokotetaan ihmisiä. Mutta vielä me emme sitä tiedä, eli vielä on sitten näitä varotoimia käytettävä valitettavasti senkin jälkeen, kun rokotus on otettu. Ja tekeillähän on myöskin semmoinen Maailman terveysjärjestön rokotuskortti-ajatus, että sitten kun meillä on enemmän tietoa, niin sitten voisi olla niin, että tota, rokotettu niin saa leiman korttiinsa ja sen avulla pääsee sitten maahan. Tämmöisiä on työn alla vähän saman tyyliin kuin keltakuumen rokote, että pääset tiettyihin Afrikan tai Latinalaisen Amerikan maihin vaan silloin, jos olet ottanut keltakuumen rokotteen. Tämä on vaikea asia, tämä rokotustodistus, sitäkin kysyttiin. Tämä on tosi hankala siinä mielessä, että sen pitäisi olla maailmanlaajuisesti samanlainen, jotta se olisi hyväksyttävä periaatteessa joka puolella. Koska sitten voisi käydä niin, että joku maa ei sitten Suomen todistusta jostain syystä hyväksyisikään, koska se on erinäköinen tai jotain muuta. Eli tässä pitäisi olla kansainvälinen ratkaisu. Sen lisäksi sen pitäisi olla tarpeeksi turvallinen, tietoturvallinen ratkaisu. On se sitten sähköinen tai mikä, mutta sähköinen se varmaan pitäisi olla, mutta myöskin sitten pitäisi olla ihan fyysinen rokotustodistus mahdollinen. Eli tässä toteutuksessa on aika monta ongelmaa sitten, että niitähän pystytään joka tapauksessa väärentämään, kyllä, oli sitten minkälaisia tahansa. No sitten tuolla oli kysymys, että tehdäänkö Suomessa tämmöisiä kliinisiä tutkimuksia koronarokotteella, ja Suomessahan on ainakin kolme eri rokoteaihiota kehitteillä, joissa pisimmällä lienee Itä-Suomen yliopiston ja Helsingin yliopiston tämmöinen adenovirusvektorirokote, jota annetaan nenäsumutteena, mutta että se on toistaiseksi eläinkoevaiheessa
ja heillä kanssa on nyt varmaan keskustelun alla se, että millä rahalla sitten tehdään nämä hyvin resursseja vaativat ihmisillä tehtävät kliiniset kokeet, että toivotaan, että he pääsevät työssään eteenpäin. Ja tietysti Suomessa tullaan myöskin sitten, kun rokotukset alkaa, niin tekemään vaikuttavuustutkimusta, jossa THL on merkittävässä roolissa, mutta toki monessa muussakin paikassa voidaan sitten tutkia tarkemmin rokotteen sekä tehoa että turvallisuutta erilaisissa erityisryhmissä, joista tuossa Tuijan esityksessä oli puhetta. Sitten Tuija, täällä on kysymys siitä, että onko niin, että kolmas aalto, kun tulee keväällä 2021, niin ehtiikö toi rokotuksen antama suoja sitten kuinka paljon auttamaan meitä ja pysäyttämään kolmatta aaltoa? Joo, tämä on hyvä kysymys. Ensinnäkin nämä meidän ensimmäiset rokotusryhmät ei tule vaikuttamaan varmastikaan kovin paljon. Vaikka tällä rokotteella pystyttäisiin vaikuttamaan viruskiertoon, niin ne ei tule väestötasolla paljon vaikuttamaan. Että jos me rokotetaan tosiaan ikääntyneitä, jotka muutenkin on olleet aika paljon erossa tällä omaehtoisella eristyksellä tai näin, niin heidän rokottamisensa ei tule vähentämään. Et virushan tällä hetkellä eniten kuitenkin kiertää siinä nuorehkossa väestössä. Elikkä alkuvaiheessa ei varmaan saada suurta vaikutusta. Se, että mitä me ajatellaan kolmannella aallolla, niin todennäköistähän on, että tällä, me ollaan nyt se huomattu, että tällä viruksella on vahva vuodenaikaisvaihtelu. Eli kyllä se joka tapauksessa taas, kun tässä taistellaan ja yritetään pitää tätä virusta aisoissa, niin kyllä se varmaan tilanne helpottaa kesällä jonkin verran, niin kuin viime kesälläkin. Että pystyttiin aukaisemaan tosi paljon yhteiskuntaa. Tänä keväänä, se on vaikea sanoa, mutta joka tapauksessa loppukeväästä varmaan jonkin verran nähdään vaikutusta, mutta se riippuu nyt paljon siitä, miten paljon näitä rokotteita saadaan, ja tosiaan niin kuin Hanna äsken selitit, että miten hyvin ne pystyvät estämään sitä transioa, niin ne tulee olemaan tässä keskeisiä tekijöitä sille, että miten hyvin sitä virusta saadaan tällä kuriin. Mutta sitten kun rokotukset on hyvin laajoja, niin tietenkin se jo, että ei saa kovia oireita sitä rokotteesta, niin kyllä se vähentää sen viruksen, kovia oireita siitä taudista. Eli tällä rokotteella pystytään ehkäisemään aivastelua ja yskimistä ja muuta, niin kyllä se tietenkin vähentää sen viruksen leviämistä. Että vaikka sitä voisi omassa nielussaan kantaa, mutta ei sitä saa niin hyvin sitten ulos varmasti menemään. Että kyllä se tulee vaan hyvin kiinnostunut, että kyllä se tulee vähentämään tämän viruksen kiertoakin. Hyvä. No tuolla on huolikysymys siitä, että muuttaako tämä RNA-rokote ihmisen DNAta, ja vastaus siihen on, että ei muuta. Se RNAhan on hyvin helposti tuhoutuva, se pysyy elimistössä kokonaisena noin 24 tunnin ajan, jonka jälkeen elimistön oman ensyymit tuhoaa sen, ja se ei pääse menemään tumaan, missä ihmisen DNA on, että siitä ei ole mitään merkkiä, että se muuttaisi ihmisen DNAta, se ei ole mahdollista. Sitten siellä oli kysymys näistä allergioista, ne paljon puhututtaa, että on ollut huolta siitä, että jos on saanut sikainfluenssarokotteesta allergisen reaktion, niin saako sitten koronarokotteestakin. Tälle ei ole mitään näyttöpohjaa, että näin olisi. Ja myöskin se, että jos ihmisellä on ruoka-allergia tai joku muu allergia, siitepölyallergia, niin se ei ennusta mitenkään sitä reaktiota tälle RNA-rokotteelle. Eli allergisen ihmisen voi rokottaa, ja rokottamisen jälkeen seurataan 15 minuuttia. Jos on hyvin allerginen ihminen, joka on saanut anafylaktisen reaktion jostain ruoka-aineesta tai jostain lääkkeestä, niin silloin varotoimenpiteenä suositellaan, että 30 minuuttia seurataan, että ollaan sitten varmoja, että sellainen vakava anafylaktinen reaktio ei tule. Et paljon mediassa liikkuu näitä allergiaviestejä ja uutisia, mutta että se, mitä me tästä tiedetään tällä hetkellä, on, että se on riittävän turvallinen, että tavallinen lievästi allerginen ihminen niin ihan hyvin voi saada rokotteen. Olisiko siellä vielä joku semmoinen avainkysymys nyt Tuija tai Mia, joka on jäänyt vastaamatta tässä? No, itse asiassa huomannut sellaista, joka vaatisi varmaan akuuttia vastaamista, mutta siis paljon näitä usein kysyttyjä kysymyksiä tulee meidän verkkosivuille. Eli sinne tulee jatkuvasti lisää tietoa, katsokaa sieltä.
siellä löytyy rokotteeseen ja tautiin liittyen usein kysyttyjä, niin sieltä varmasti löytyy suurimpaan osaan näistä kysymyksistä vastaus. Hyvä. Me ollaan saatu yhteensä 83 kysymystä ja siellä on muutama vielä, tai itse asiassa moni vielä odottaa vastaamistaan. Miten vastataanko me näihin nyt sitten vai onko niin Mia, että nämä niin kuin leivotaan sisälle niihin usein kysyttyihin kysymyksiin? Kyllä, että mikä näitä se katsotaan läpi, että mitkä on jäänyt vastaamatta ja mitä kysytään todellakin usein ja muuten, niin niitä sitten laitetaan sinne usein kysyttyihin meidän verkkosivuille ja tarpeellisista osuuksista ihan pidemmätkin tekstit. Hyvä. Kiitän nyt sitten Miaa ja Tuijaa ja hyvin aktiivista yleisöä ja pahoittelen, ettei kaikkiin kysymyksiin voitu vastata, mutta nämä on meille tosi arvokkaita nämä teidän kysymykset, koska niiden avulla me voidaan parantaa meidän verkkosivuja teitä palvelemaan. Niin laittakaa tulemaan viestiä, jos ei sieltä löydy nyt sitten joulun jälkeen niin niitä vastauksia, eikö näin? Kyllä. Hyvä. Ja sitten vaan tänään kuuntelemaan, mitä Euroopan lääkeviranomaiset koronarokottamisesta sanoo ja odottelemaan sitä ensimmäistä annosta ja valtioneuvoston päätöstä. Toivottavasti huomenna saadaan tästä rokotusjärjestyksestä, mistä Tuija teille kertoi, niin meillä on sitten selvät askelmerkit tästä eteenpäin ja toivottavasti koronavapaampaan maailmaan. Ja tästä tuli tosiaan sitten vielä tämä tallennekin näistä esityksistä, niin niitä voi katsoa sitten jälkikäteen myöskin. Hyvä. Kiitos teille kaikille ja hyvää joulun odotusta ja pysykää terveinä.